Herroja on aina ollut, niin myös orjia. Spartakuskin oli orja, muinoin Roomassa. Spartakuspa kyllästyikin orja olemaan, siksi tovereinensa hän nousi kapinaan. Jeesus oli sittenkin vain yksi ihminen, mutta Rooman orjalauma tuhatlukuinen. Kapina kun kukistettiin, rikos rangaistiin ja kapinoiva orjajoukko ristiinnaulittiin. Eikä olleet ensimmäiset eikä viimeiset, ne risteillänsä rimpuilevat öyhät ihmiset. Jeesus oli sittenkin vain yksi ihminen, mutta miljooniin jo nousee määrä köyhien. Aina ovat herrat olleet valmiit maksamaan kaikenlaiset aseet, joita meihin suunnataan, mutta aina myöskin orjat